jotain kappaleita tästä monistettuna, mutta tämä mun monistusosaaminen oli sen verran huono, että nämä käppyrät, joita piti olla värillisiä, niin on nyt mustavalkoisia, mutta mä paan nämä liikkeelle sitten, kun olen saanut puheeni pidettyä. Ammattiyhdistysliike on hidas ja kömpelö. Se toimii harkitusti ja valmistautuu käännöksiin perusteellisesti. Tämä mieskysymys, poikakysymys tuli mulle ensimmäisen kerran silmille sillä tavalla, että mä olin tuon Jarkko Vesikansan väitöskirjan esitarkastaja ja sitten oli tämmöinen tamperelainen apulaisprofessori Seikko Eskola, joka on jo kuollut. Niin hän rupesi mulle sitä puhumaan, että hän on tosi huolissaan nuorista pojista Suomessa. No, mulla kävi sillä tavalla, että toi Työväen historia- ja perinteentutkimuksen seura, tässä on monta polkua. Yksi paikka oli sellainen, että oli historiatieteiden maailmankongressi tuolla Oslossa ja siellä semmoinen suuri guru kuin Jürgen Kokka puhui siitä, että miten työllisyys on katoamassa ja miten palkkatyö on katoamassa. Ja siellä sitten pieni röyhkeä Tapio Bergman nosti käteensä ja sanoi, että kuinka sä tuommoista populistia kuin joku Rifkinkin siteeraat, koska kaikki tilastot osoittaa, että joo, miesten palkkatyö kyllä vähenee teollisuusmaissa, mutta naisten palkkatyö on kasvanut niin paljon enemmän, että itse asiassa palkkatyössä olevien ihmisten määrä on vuonna 2000 Euroopassakin enemmän kuin iloisella 70-luvulla. Eli tämä käsitys ja kuva siitä, että miestyöllisyys on rapautumassa, oli joidenkin sosiaalihistorioitsijoiden ja sosiologien mielestä tarkoitti, että palkkatyö on katoamassa. Se oli väärä tulkinta, koska naisten palkkatyö kasvoi niin paljon samaan aikaan. Ja sitten mä sain tosiaan tehtäväkseni tehdä tuonne Työväen historia- ja perinteentutkimuksen kesäpäiville alustuksen tästä sukupuolijärjestelmän muutoksesta Suomessa ja siinä yhteydessä aloin paneutua näihin tilastoihin. Olin jo paneutunut niin 2010 SAK-tasa-arvopäivillä ensimmäistä kertaa tätä tilastoaineistoa, joka tässä nyt on pohjalla. Silloin tietysti ei ollut vielä vuoden 2010 lukuja niin kuin tässä on nyt käytettävissä. Niin tähän ruvettiin paneutumaan ja sen jälkeen kun mä pääsin tasa-arvovastaavaksi ja rupesin katsoa näitä tasa-arvotilastoja, niin kyllähän ne koulutusosiot oli sen verran musertavaa luettavaa, kun ainoastaan ammatillisessa, eli toisen asteen ammatillisessa koulutuksessa sisäänotossa miehet eli pojat pärjäsivät paremmin kuin tytöt, mutta valmistuneissa ei sielläkään. Ja silloin niin kun tuli, ja tämä on mielenkiintoinen, että ei riitä se, että näissä ammattikorkeakoulutasoissa ja yliopistotasoissa on naisenemmistö. Sielläkin on tämä valmistumisprosentti, läpivirtaus niin, että valmistutaan, on naisilla parempi kuin miehillä. Okei, mulla on sanottu, että tämä johtuu siitä, että huippu ATK-asiantuntijat napataan ennen kuin ne valmistuu ja nämä miehet on sitten näitä Angry Birds-miljonäärejä. Mun on vähän vaikea uskoa, että tuhansia niin kuin Angry Birds-miljonäärejä siinä miesjoukossa on, jotka joilla se opinnot jää kesken, ainakin siinä mielessä, että se valmistuminen ei suju. Ja tätä asiaa sitten vähän 2011 se kirja tuli ulos siitä Sukupuoli ja työ, onko se sen niminen kirja, tuo Työväen historia- ja perinteentutkimuksen seura. Ja sitten me syksyllä pidettiin SAK:ssa tämmöinen tasa-arvovastaavien palaveri ja tehtiin tämmöinen selkeä strategia, että vuosi 2012 on tämän miesongelman, miesten työllisyysongelman ja miesten koulutusvajeen esiintuonnin vuosi. Me panostetaan siihen
ja sitten ajatus kypsyi kevään aikana, kun meillä oli semmoinen niin kutsuttu tasa-arvo-lounas, niin me tuotiin tämä, ilmoitettiin, että tämmöinen aloite tehdään ja sitten kesäkuussa jätettiin tasa-arvoministerille aloite tästä komitean asiasta. No, eilen illalla jo kuultiin, miten pilkallisesti komitean muotoon voidaan esiintyä. Mä palaan tähän komitean muotoon tässä esityksessäni tarkemmin, mutta mun mielestä se on erittäin toimiva tapa edetä yhteiskunnassa niin, että ensin paneudutaan, fokusoidaan. Voi olla, että jotain muitakin suuria miesongelmia on, mutta ammattiliiton näkökulmasta, keskusjärjestön näkökulmasta tämä koulutusvaje ja työllisyyden rapautuminen on pahimmat ongelmat. Ja sen takia me mennään se kärki edellä tässä mieskysymyksessä ja siinä mieskomitean aloitteessa. Mutta nyt vähän tämmöistä taustakohinaa, vielä vähän taustaa. Jos joku googlaa uusi kulma ja sitten siihen lisää vielä sitten kadonneet pojat, niin mä kirjoitin, kun hallitusohjelma oli tullut, niin mä laitoin, että kadonneet pojat eivät päässeet Säätytalolle. SAK:lla oli vähän huonosti tietysti valmisteltu, että me ei saatu sitä sinne työmarkkinajärjestöjen yhteisiin hallitustavoitteisiin tätä miesongelman vahvempaa esiinottoa. Mutta kun mä luin sen hallitusohjelman, niin mulla oli niin paha mieli, että mä kirjoitin tämmöinen, että kadonneet pojat ei päässeet Säätytalolle sen takia, että kun mä panin sinne sanan mies, niin ensimmäinen kerta kun se tulee sieltä, niin se oli, että turvataan ruotsinkielinen varusmiespalvelu. Ja jos se on niin kuin Suomen miesten pahin ongelma, suurin epäkohta, niin ei ole kauhean suuria ongelmia. Ja mun mielestä se oli väärä arvio tilanteesta. Ja sitten siellä oli kyllä perhevapaa-puolella selvittely ja aloite, että isien perhevapaita. Ja siinä SAK on urhoollisesti ollut mukana muiden työmarkkinajärjestöjen kanssa tätä raamiratkaisunkin vauhdittamaa nyt eduskunnassa olevaa isyysvapaa-järjestelmän yksinkertaistamista ja isän perhevapaan pidentämistä ajamassa. Mutta nyt mennään tähän työllisyyteen. Eli kun ehkä tästä esityksestä käy ilmi, että kun nykyään on muodissa semmoinen niin kuin tutkimukseen tai faktoihin perustuva politiikka, englanniksi hienosti sanottuna evidence-based policy, niin tämä SAK-linjaus tosiaan perustuu ei vain Tapio Bergholmin tutkimuksellisiin ponnistuksiin, vaan myös Pekka Myrskylän ja Tilastokeskuksen, se Pekka Myrskylän, vaikka sitä on arvosteltu, niin mun mielestä se on Pekka Myrskylän aineistot ja tutkimukset jo 2010 tai 2009, kun oli tämä työolotutkimuksen juhlakirjassa, niin kyllä se siellä toi tämän miestyöllisyyden rapautumisen esiin, että en mä ole tätä ihan yksin keksinyt. Se on ollut ikään kuin tuloillaan montaa väylää pitkin, ja Pekka Myrskyläkin on sen verran vahvassa asemassa, kun hän on jo eläkeiässä, niin hänellä ei ole mitään riskiä tuoda tämmöisiä ongelmia esiin. Näin. Se on hienoa, että se on tuleville hallituksillekin kaunis lupaus, että yli 65-vuotiaat miehet voi tuoda merkittäviä yhteiskunnallisia tietoja keskusteluun. No niin. Tässä tällainen koulutuksen sukupuoliongelma. Mä tästä jo vähän intoilin, mutta tämähän on siihen Myrskylän, että ketkä ovat syrjäytyneet, niin vailla perusasteen jälkeistä tutkintoa olevista, niin naisia on 40 000 ja miehiä on 70 000 2010 tietojen mukaan. Ja tässä lukee, että miehiä valmistuu naisia enemmän vai ammatillisesta koulutuksesta. Se saattaa pitää nuppiluvun osalta
mutta se prosenttiluku oli kyllä muistieni mukaan ja tietoinen. Ja yliopisto- ja ammattikorkeakoulu tutkinnoissa selvä naisenemmistö. Jos yliopistoihin tuotaisiin tasa-arvolain mukaiset kiintiöt, niin miesten asema pyrkimisessä paranisi olennaisesti. Myrskylän laskujen mukaan syrjäytyneitä työmarkkinoilla, ei koulutuksessa, niin tämä peli on aika selvä. Tässä ei ole edes tasa-arvolain mukaisia numeroita, vaan totta kai se on ongelma, että naisia on noin paljon, mutta on se ongelma, että miehiä on noin paljon ja vielä noin paljon enemmän. Ja tähän kysymykseen pitäisi päästä tarttumaan huomattavasti vahvemmin. Siellä on miehiä ja tietysti valitettavasti myös etnisten vähemmistöjen maahanmuuttajavähemmistön miehiä erityisen paljon. Ja tässä suhteessa tietysti me voidaan niin kuin ajatella, että semmoista se ja elämä koettelee, mutta jos niin kuin yhteiskuntapoliittisesti pitemmälle katsotaan, niin sellaiset miehet, jotka päätyvät tai sysätään yhteiskunnan ulkopuolelle, koulutuksen ja työllisyyden ulkopuolelle, niin kyllä ne osaavat sopeutua myös siellä yhteiskunnan ulkopuolella olemiseen. Ja se vasta hirveätä onkin. Mun kotikaupungissa on näitä liivikerhojen jäsenmäärien nousua ja näin poispäin. Ja se on sitten kuitenkin tämmöisille turvallisuushakuisille keski-ikäisille miehille semmoiset nuoret miehet ei ole kauhean niin kuin myönteisiä naapureita. Ja kyllähän, jos katsotaan jotain arabikevään nousua, niin kyllähän se oli nämä työttömät nuoret miehet, jotka rupesivat polttamaan itseänsä, joku pienyrittäjä Tunisiassa. Ja kyllähän tämä tämmöinen, jos joku arvostaa yhteiskunnallista vakautta ja turvallisuutta, niin kyllä tämä nuorten miesten yhteiskuntaan kiinnittyminen on erityinen arvo. No katsotaan näitä, tässä nyt on sentään värit. Mä jaan kohta tämän kupongin, mutta tällainen tilanne oli, tämä on osa sukupuolistereotypioiden vastaista taistelua. Tämä punainen käppyrä on miehet ja sininen käppyrä on naiset. Ja kuten nähdään, niin parhaimmassa työiässä olevien miesten työllisyysaste huitelee 90% päällä vuonna 70. Ja naisten työllisyysaste huitelee parhaimmillaankin jossain 65%. Ja ainoastaan asevelvollisuusvuotena naisten työllisyys on korkeampaa kuin miesten työllisyys. Tämä on tilanne vuonna 70. Kuinka moni teistä oli syntynyt vuonna 70? Näin. Siis se on hyvin lähellä, se ei ole mitään kaukaista menneisyyttä. Se on niin kuin meidän elinaikana on tilanne ollut näin. No mennään katsomaan tällä tavalla. 2008 tilanne onkin näin. Miettikää sitä. Siellä onkin niin, että ja 2010 tämä itse asiassa menee niin, että ainoastaan äitiysiässä ollessaan naisten työllisyys on alempi kuin miesten. Ja sitten kun mennään tuosta 42 tietämiin, niin käykin niin, että naisten työllisyysaste on korkeampi kuin miesten. Ja tässä on tapahtunut kahden suuntaista liikettä. Naisilla on noin 10–20% se työllisyysaste noussut ja miehillä on semmoinen 5–10% se työllisyysaste laskenut. Ei kauhean monessa vuodessa. Ja tämä on se suuri muutos. Tämähän on ollut päättäväisen, tuloksellisen, ansiokkaan tasa-arvopolitiikan tulosta. Ollaan vapautettu naiset hellan ja nyrkin välistä työelämään. Heidän taloudellinen asema on sen verran vahvistunut, että heillä on oikeus valita
sitten tämähän näkyy sitten siinä, että osa meistä miehistä päätyy uusiokäyttöön. Henkilökohtaistakin kokemusta siitä on, kun naisilla on tätä taloudellista itsenäisyyttä, oikeutta valita. Ja se on hyvä, se on arvokas arvo. Mutta tässä on sitten se toinen tarina, joka on jäänyt vähemmälle huomiolle, on se, että mikään miesikäryhmä ei ole enää ylle 90%. Jos tästä yhteiskunnallisesta kestävyydestä ja työllisyysasteen nousta, niin kun kestävyysvajeesta puhutaan, niin harvemmin puhutaan siitä, että yksi keskeinen ongelma on tämä miestyöllisyyden rapautuminen. Ja se minua suuresti hämmentää ja hämmästyttää. Ehkä se johtuu siitä, että se rapautuminen on tapahtunut hitaasti, vaivihkaa. Se ei ole niin dramaattinen muutos. Ei mitään, se semmoinen 7-10% iloisessa 40 vuodessa, ei se kauhean montaa prosenttia per vuosi ole. Mutta se on kuitenkin semmoinen, ja nyt kaikella kunnioituksella kaikkia naistenlehtiä kohtaan, jotka kertoo, että miten vaikea 50-vuotiaan naisen on löytää töitä, niin kyllä nyt tämä punainen viiva on vielä alempana. Eli se on ilmeisesti niin, että Naistenlehden toimittajat tuntee näitä vaikeuksissa olevia naisia, mutta vaikeuksissa olevista miehistä ne on ottanut se ero jo, eikä ne ole enää niistä niin kauhean paljon kiinnostunut, tai jotain tässä on. Ja sen takia tämä, se niin kuin tässä vaatii esille nostoa, että tässähän on sekä nuoret miehet häviä että vanhat miehet, mutta mikä on ollut mielenkiintoista, että vielä tuossa 2008-2005 oli semmoinen tilanne, että noin keski-ikäisten naisten työttömyys oli korkeampaa, kun he palasivat kotihoidon tuelta, kun he palasivat äitiyslomilta, jos oli ollut määräaikaisia työsuhteita, eli ei ollut työpaikkaa minne palata, niin näytti siltä, että naisten työllisyys oli siinä niin kuin parhaimmassa työiässä korkeampaa kuin miesten, mutta no vähän katsotaan tätä miesten työllisyysasteen muutosta, niin milloin tämä on tapahtunut? Se on tapahtunut vaivihkaa. Ihan tuossa yli 50-vuotiaiden kohdalla, niin 70- ja 90-luvun välillä on tapahtunut ihan marginaalinen parannus, mutta täällä nuoremmissa ryhmissä sekä 70-90-luvulla että 90-luvun jälkeen ja tällä vuosituhannella niin on tapahtunut rapautumista. Yksi sellainen olennainen muutos ja käänne, mikä tästä käppyrästä käy ilmi, on tietysti se, että kun sotaveteraani ja niin kuin maalaisyhteiskunnan raatajamiehet pääsivät varhaiseläkkeelle ja näin poispäin, niin kuin tuo vihreä käppyrä osoittaa, niin sitten tämä teollisen Palvelu-Suomen vähän koulutetumpi väki, niin ne pinnistelee tuolla työelämässä vähän pitempään. Et siinä on tapahtunut käänne, eli nämä ikäohjelmat ja monet muut syyt on johtanut siihen, että täällä ei enää, mutta tietysti verrattuna lähtötilanteeseen vuoteen 70, niin edelleenkin iäkkäidenkin miesten työllisyys on alemmalla tasolla, kun sitä kohorteittain katsotaan. Matti, älä nyt nukahda, kun sä joudut kuuntelemaan jo 4. kerran, mitä mä puhun. No, mennään eteenpäin. No tässä on tämä naisten työllisyysasteen muutos. Ja tässä näkyy, että se on samaan aikaan 90-luvun lamakaan, vaikka se vähän söi, niin se söi niin vähän, että se kokonaistyöllisyys ei itse asiassa muuttunut kovin paljon mihinkään, koska tuolla vanhemmissa ikäluokissa se työllisyysaste parani paljon. Ja tämä on tietysti suomalaisen yhteiskunnan kestävyyden ja palvelutason ja monen muun kannalta, niin tämä on aivan fantastinen juttu.
että naiset on lähteneet yhteiskunnalliseen työhön mukaan ja se on miesten etu. Mutta tässä on se, mitä olin puhumassa, että voi olla tietysti, ja nyt on jo siitä vähän merkkejä, että tässä mies- ja naistyöttömyydessä on eri rytmi. Voi olla, että tässä käy niin, että kun tämä yksityisen sektorin kriisi, joka alkoi 2008-2009, käytiin kovin pohjalla, ja sitten se nousu on ollut kohtuuttoman hidasta, niin käykin niin, että miestyöttömyys tulee etunojassa ja naistyöttömyys palvelualoilla ja julkisella sektorilla tulee perään. Et ehkä ei tässä vielä ole ikään kuin pysyvää rakennetta syntynyt, mutta sanoisin, että tämä 2010-luvut on poikkeukselliset. Ainoa kohta, jossa naistyöttömyys on karvan verran korkeampaa kuin miestyöttömyys, on toi 64-vuotiaat. Et siellä jostain syystä. Sehän on myös tilastotietojen mukaan niin, että yli 65-vuotiaista töissä olevista, työelämässä olevista, niin miehiä on suurempi prosentti ja jopa taitaa olla absoluuttisina määrinä suurempi porukka. Että nämä tervaskannot sitten, mutta ne on niin pieniä osia siitä ikäluokasta, että sillä ei ehkä tämän yhteiskunnan kestävyyden kannalta ainakaan tässä vaiheessa ole mitään taloudellisen ja sosiaalisen kestävyyden kannalta mitään ratkaisevaa merkitystä.